Tämän päivän videon aiheena on röntgentomografia, yksi mun lempiaiheista. Tarina alkaa tietenkin Wilhelm Conrad Röntgenistä, joka keksi röntgensäteet ja sai itse asiassa siitä ensimmäisen Nobel-palkinnon koskaan. Tässä on yksi varhainen röntgenkuva. Hypätään pikkusen ajassa eteenpäin, jossa 60-70-luvulla Godfrey Hounsfield rupesi miettimään, että voisikohan ottaa eri suunnista röntgenkuvia ja koota sen informaatio jotenkin yhteen, että näkisi, mitä potilaan sisällä on. No, myös Hounsfield sai tästä keksinnöstään Nobelin, ja itse asiassa nykypäivänä tämä on ihan arkipäivää. Lääkärit kattelee tämmöisiä tomografia-viipalekuvia päivittäin. Tässä näkyy, miten tietokonetomografialla voidaan nähdä aivoverenkierron häiriöitä. Tässä kuvassa näkyy, miten veritulppa estää veren pääsemisen tuohon tummalle alueelle. Ja tässä puolestaan näkyy aivoverenvuoto. Kun röntgensäde kulkee aineen sisällä, se rupeaa vaimenemaan. Tuossa ylhäällä näkyy nyt, miten toi vaimenee, toi röntgensäde. Kun se kulkee tyhjässä alueessa, ei vaimene. Heti kun se on tuommoisen tasaisen kappaleen sisällä, niin se vaimenee. No nythän kun kuvataan ihmistä, niin ei ole kyseessä mikään tasainen kappale, vaan tämmöinen hyvinkin monimutkainen viipale ihmisen sisältä, missä on erilaisia kudoksia. Sen sisällä tämä vaimeneminen tapahtuu vähän niin kuin eri tavoilla. Eri kohdissa vaimenee voimakkaammin ja toisissa kohdissa vähemmän voimakkaasti. Ja nyt on mahdollista, että vaimenemisen sijasta voidaan tehdä semmoinen matemaattinen temppu, jolla itse asiassa mitataankin, että kuinka paljon ainetta toi röntgensäde kohtasi siellä ihmisen sisällä kulkiessaan. Ja nyt mitä Hounsfield teki, oli se, että se mittasi tällä tavalla niin kuin lineaarisella liikkeellä, antoi tuon röntgen lähteen kulkea ja mittasi tuommoisen niin kuin oikeastaan profiilikäyrä, että kuinka paljon missäkin kohtaa on tuota vaimenevaa ainetta. Ja sitten se laitetaan koko komeuden pyörimään tuon potilaan ympäri. Nythän tässä tämä menee tälleen nopeasti ja näppärästi. Siinä Hounsfieldin laitteessa jokaiseen suuntaan piti pysähtyä ja kulkea tuo lineaariliike ja sitten taas pikkusen kääntää ja taas lineaariliike. Et se oli aika pitkällinen kuvaus siinä Hounsfieldin alkuperäisessä laitteessa. Tässä näkyy, miten tämä niinku kootaan tämmöiseksi niin sanotuksi sinogrammiksi tämä mittausdata. Eli noi tuommoiset profiilit, mitä tuossa näkyy, niin ne kootaan tuommoiseksi kuvaksi, jonka nimi on sinogrammi, kun se on vähän tuollaisia sinikäyrän näköisiä juttuja. Ja tältähän nämä näyttää nämä niin kuin modernit tietokonetomografialaitteet. Sinne mennään makaamaan sisään, siinä on tuommoinen munkkirinkilän muotoinen laite ympärillä. Ja mitä siellä sisällä tapahtuu, niin näyttää tämmöiseltä. Et itse asiassa se Hounsfieldin laitehan oli hirveän hidas, mutta nämä nykyiset laitteet on älyttömän nopeita. Niin kuin näette, toi pyörii ihan uskomattoman tavalla, toi rupeaa toi lakanakin tuossa lepattamaan. On niin valtava pyörimi, että onneksi tuo luukku on kiinni normaalisti. Loppujen lopuksi se kuva sitten kootaan takaisin käyttäen tietynlaista yleensä tämmöistä suoratettu takaisin projektio nimistä menetelmää. Ensikosketus tomografiaan. Mä pistän lisääkin videoita tästä vielä ja varmaan käydään mittailemassa tuon mun labrassa vähän dataakin ja katsotaan, miten tää toimii käytännössä. Kiva kun katsoitte, tulkaa takaisinkin ja muistakaa tilata mun kanava, Samun tiedekanava. Jää! Yeah!